Tervetuloa tänne Tampereen konservatorion yömusoittajien konserttiin. Minun nimeni on Harri Lehtinen ja esittelen tämän konsertin kappaleen ja vähän soittimiakin. Tällä koululaisille suunnatulla konsertilla, yömusoittajien konsertilla on jo pitkät perinteet, lähes 4. vuosi perinteet, eikä tämä koronakaan meitä haittaa, joten teemme tällä kertaa tämän konsertin videopäivä. Tämän konsertin avasi hienosti Toivo Rovasalon sovittava rumpumarssi. Ja tämä kappale oli rudimentaalista rummunsoittoa parhaimmillaan. Rudimentithan ovat rummunsoiton asteikoita. Ja niin kuin muissakin soittimissa, myös rummuissa asteikot pitää opetella hyvin ja niitä harjoitella. Ja sitähän me täällä konservatorilla kovasti pyrimme tekemään. Tässä kappaleessa käytettiin marssirumpuja. Sitten siellä oli hieno naruvilitteinen marssi. Ja viimeisenä marssi passaa. Tästä onkin hyvä siirtyä seuraavien työmasoisiin kappaleiden pariin. No niin, eli opiskelut täällä Tampereen konservatoriossa aloitetaan pikkurummulla, niin kuin siinä ensimmäisessäkin kappaleessa huomasimme. Pikkurumputekniikka on tärkeää, ja sitten kun sen hallitsee hyvin, niin päästään eteenpäin soittamaan melodialyömäsoittimia. Ja seuraavaksi kuullaankin siitä oiva esimerkki, kun duo Kotso ja Kuvi esittävät meille säveltäjämestari Johann Sebastian Bachin invention numero 8. Tämä on hieno kappale, ja nyt se esitetään kahdella marinolla. Olkaa hyvä. Yksi hieno juttu lyömäsoittimien opiskelussa Tampereen konservatorilla on se, että me soitetaan opiskeluasteista riippumatta aina kimpassa. Ja seuraava onkin mennyt sinne mainio esimerkki. Meillä on soittajia tässä seuraavassa ryhmässä musiikkiopiston perusasteesta, musiikkiopistotasolle ja toiselle asteelle, ja onpa siellä yksi opettajakin joukossa. Ja me kuullaankin siinä seuraavaksi kappaleeksi George Hamilton Greenin Lock Cabin Blues kappale, joka on 1920-luvun ragtimea, ja siinä on xylofonisolistina meillä Alvar. Ja meidän seuraavan yhtyeen soittajien keski-ikä on pieni, mutta ikähaarukka iso, melkein 40 vuotta. Kuunnellaan, millä toi ragtime kuulostaa. Thank you.
Lyömäsoittimien soiton hienoushan on se, että meillä on niin hirveästi erilaisia soittimia, mitä soittaa. Meillä on melodia lyömäsoittimet, virvelit, marssirummut, rumpusetit, patarummut, käsirummut, etnisiä soittimia ja niin edespäin. Mutta hienoa on myös se lyömäsoittimissa, että me välillä soitamme kappaleita, joissa ei tarvita soittimia ollenkaan, vaan käytetään tätä meidän omaa kroppaamme, eli vartalomme soittimena. Ja seuraavassa me kuulemme esimerkin siitä. Nämä nuoret, jotka tässä kohta esiintyvät, opiskelevat konservatorion toisella asteella, käyvät lukio-opintoja samalla ja opiskelevat siis lukiossa ja musiikkia samaan aikaan. Tämän kappaleen, mikä kuulemme, nimi on Scherzo ilman instrumentteja ja sen on säveltänyt William Shinston. Sitten siirrymme konsertissamme hieman rituaalistisempaan musiikkiin. Tarkoitan tällä sitä, että tämä on tällaista rytmisesti tiukkaa ja karuakin musiikkia. Meillä on tässä kolme soittajaa, jotka esittävät kappaleen täsmälleen samalla soittimilla. Keskellä meillä on konserttipassorumpu ja jokaisella soittajalla on pari bongoa, eli yhteensä kuusi bongoa tässä. Ja kapuloilla he soittavat eri kohtiin rumpuja ja bongoja ja saavat aikaan melkoisen rituaalistista ja karnevalististakin musiikkia. Teoksen nimi on Trio per Uno ja siitä ensimmäisestä osasta osa. Säveltäjän nimi on Zivkovits. Thank you.
Vaikka meidän kansallissäveltäjämme Jean Sibelius ei kirjoittanutkaan sooloteoksia lyömäsoittimille, niin onneksi meillä on mahdollisuus esittää Sibeliuksen musiikkia sovitettuina versioina. Seuraavaksi kuulemmekin yhden mainion sovituksen Sibeliuksen pianokappaleista 6, opus 75. Tämä kappale esitetään seuraavassa esityksessä marimballa, joka on tällainen iso 5-oktaavinen konserttimarimba. Ja tässä käytetään 4 malletin tekniikkaa, eli molemmassa käsissä on 2 nuijaa, joita kutsumme malleteiksi. Ja niillä sitten soitetaan näitä ruusupuisia kieliä tässä. Tämän seuraavan kappaleen, Sibeliuksen kappaleen, on sovittanut japanilainen marimba-virtuosi Eriko Daimo, sen meille esittää Jane. Afrikkalainen musiikki on meille lyömäsoittajille kaiken A ja O. Tämä seuraava kappale, siinä on kuultavissa afrikkalaisen musiikin vaikutelmia, vaikkei se mitään perinteistä afrikkalaista musiikkia olekaan. Tämä on meidän lyömäsoitintriomme, tai oikeastaan kvartettimme, kun mäkin olen siinä mukana, niin oma sovitus. Käytetään tässä marimbaa ja tappaliitta. Tässä kappaleissa rytmi pikkuhiljaa kasvaa ja mukaan tulee uusia elementtejä, ja loppupeleissä siitä tulee sellainen kiihkeä rytminen mosaiikki. Ja tämän kappaleen nimi onkin Mosaiikki ja säveltäjä Nick Hubble.
Petti on varmastikin kaikkein tutuin lyömäsoitin nykyaikana. Eipä taida olla montaa rock- ja pop-biisiä, missä rumpusettiä ei käytä. Ja rumpusetin soittohan on ihan keskeisellä sijalla meillä täällä Tampereen konservatoriossa. Elikkäs me soitetaan yhtä lailla pikkurumpua marimpaa kuin rumpusettiä. Jos siis nyt tuntuu siltä, että haluaisit opiskella rumpujen soittoa tai lyömäsoittimien soittoa, ja ei muuta kuin hakeutumaan tänne Tampereen konsalle opiskelemaan soittamista. Ja meiltä kuullaan tässä rumpusetti soolo, jonka mistä meille soittaa Aatu. Ja se on Steve Gaddin mainekkaan amerikkalaisrumpalin rumpusoolo. No niin, ja sitten ollaan tultu konseptin viimeiseen kappaleeseen. Kiitoksia kaikille, kun olette jaksaneet kuunnella ja katsoa tätä meidän lyömäsoittajien konseptiamme. Ja kuten tiedetään, lyömäsoittimien soittamisen harrastaminen on kaikkein parasta, mitä nyt kuvitella saattaa. Lyömäsoittimet ovat monipuolinen soitin, niin kuin tästä konseptistakin olette huomanneet. Voi soittaa rumpuja ja melodiasoittimia ja niin edespäin. Meillä täällä Tampereen konservatoriolla on useita eri lyömäsoitin yhtyeitä ja orkestereita, joissa voi soittaa. Ja nyt onkin paras aika vuodesta ilmoittautua opiskelemaan tänne Tampereen konservatorioon. Konsertti päätetään iloisiin tunnelmiin. Taas soitamme 1900-luvun alkupuolen ragtime-musiikkia. Ja meillä on solistina tässä xylofonissa Tuomas, ja häntä säestää kolmella marimpalla meidän huikea lyömäsoitin yhtyeitä. Kappaleen säveltäjä on Joe Green, ja kuinkas muutenkaan, kappaleen nimi on Xylofonia. Kiitos ja hyvää talven jatkoa, ja tervetuloa opiskelemaan Tampereen konservatorioon lyömäsoittimien soittoon. Moi! Thank you.
Thank you.